No niin, moikka! Ensimmäinen videopäiväkirja lähtee tästä. Me ollaan palattu tai tultu tänne hotellille. Vähän aikaa sitten ollaan syöty ja vähän aikaa oltu tuolla altaalla, mutta nyt sinne vähän on kerääntynyt tommosia pilviä, mikä on vähän tyhmää. Mutta tosiaan mä oon nyt vaan bikineissä tässä Moolan läpikuultavassa paidassa. Ja mä voisin näyttää vähän meidän hotellihuonetta. Tää ei oo mitenkään erityinen, mutta tässä on niinku 2 sänkyä. Mä en tiedä nukuks mä äitin vai Aaronin kanssa. Sitten tossa on pari tuolia ja tässä on tämmönen pieni parveke. Ja tuolla on toi sisäpiha, missä näkyy toinen allas ja ruokatilat sun muut. Sitten tässä on tää meikkauspöytä ja telkkari ja tällaista. Tässä on jotkut kaapit. Täällä on kylppäri, suihku, näin. Ja sitten täällä on toinen osa tästä talosta. No mä en tiedä, laittaa sinne valoja. Niin siellä nukkuu sitten isä ja Aaron kai. Ja sitten tästä ovesta, kun mennään ulos, niin tuolla on toinen allas, missä me nyt ollaan. Ja se on lämmitetty toi toinen allas, mut ei mulla muuta, että mä tulin hakee toisetkin pyyhkeet täältä vielä ja käymään pissalla. Niin mä lähden nyt takas tonne aurinkoon, et sinne vähän nyt kerääntyi pilviä, mutta on se nyt kuitenkin silleen lämmintä ja näin. Mut joo, ei mulla muuta. Palaillaan sitten huomenna videon merkeissä, ellei myös tänään illalla. Moi moi!